pelaan tässä scoutti-klassilla tai niinku rokuen periaatteessa. Villisikoja vasta, tai mitä ne on niitä humanoid-sikoja. Elikkäs, elikkäs, pikpokettaaminen. Pystyy varastaa targetilta luuttia. Pystyy löytämään mitään, okei. Okay. Eikö niitä nosti hitsi, tai missit sen se kauhean 60% vaikeampi osuu. Ei tarpeeksi energiaa. Ei vitsi, mä otan hitosti tää makea sikasta. Miss bad mä. Oi, mä hävin tälle ekalle jo. Ei, tulee vielä lisää. Tää on käyttää potia. Okei, mä menettänyt vuoro, okei. Poti aika OP. Tää on perses toi missit säänsä. Täällä on vissiin 50 energiaa pystyy käyttää ton Sinister Strike. Se käyttää uudestaan. No okei, okay, etenkään niin vaikeeta. Käyttää potionea. Pestää vaan spellcasteksi 4, jos mitään loitsuu. Mulla ei ennestään se debuffi jopa. Ihan persestä. Kombatin ulkopuolella oli vielä päällä. Ai, ymmärtän silti. Ei saa, Mari. Joo, mä hävisin tää. En hävinnykkä. Yes! Not even close. Ei, älä... Miten monta näitä tuo? Oi vitsi. Tähän bullsitti. Mä saan kritin tehty. Jos tää on viimeinen, niin sitten... Noniin, nää videonkin alkoi perääntyä. Tää tosi murlokkimaista. Vitsi, murlokit taistelee vitsi laumana, niin mun tää yksi tää pelaa jotain villisikai laumaa vastaan. Tää niin, tässä ei mitään niinku logiikkaa. No, mä saan ainakin leveli. Trinketti, 300 minaa. Tehän onko tässä nää paneelikin kaikki luvista. Ja tässä on laittu yksi trinket. Okei, okay, toinen on trinket, toinen sormuskohta. Tästä kestää etsi. No, menetin kaikki potioni. Melkein hävisin. Vaikka käytinkin ne potioni. Etti uusia questeja sitten. Olis tää Entan level 1. Mä
Mä vissiin vielä opin mitään uusia loitsuja, se on 3 levelin välein. Level 12 seuraava. Se on backstab. Se paljon olisi parempi. Vähän sen, ei kovin paljon eroa. Tää menee aika... Mihin asti tää menee? Level 36 on vika. Niin, seuraava questi. Commander Slane praises your ability in combat, Scout. I have one final task for you to complete. It's only a matter of time before the Quillborg gather up their forces for another assault. Now is the time to attack. Torn tuski johtaa niitä vaan. Hän on paha henki. Okei. Okay. Okei, okay, se on siis joku velho. Joku mitään muut questeja. Katon piilottaa, ei täällä vissi tää syrjäs on mitään. Mitä mä sain sit? Tai kyllä kauheasti damakeen mielestä. Paljon mitään armoria. Tää se on yhtä hyvä kuin tää vai? Kiit matsietti. Stone Tomahawk. Otetaan saa. Vaihdetaan asetta. Joo. Sama, yhtä ei vedä magia kyllä. Oh, yes. Ei sitä paljon mitään. Entäs siihen saa afkaa? Okei, okay, ehkä me jääkin. Mä ajattelin, että siinä olisi joku juttu, että se tarpeeksi kauan siinä, niin saisi jotain, mutta ei kai se. Mä korrupter! Odotan saa heiltit takaisin, sitten on meidän... Mennään mennään se tappaa se yksi sika. Sitten on kova näköjään sekin. Mitä mä sain taas leveli? Miten paljon se toki sai expa? Tää on level 4 vaan. Kyllä se on. No mä kriittasin sen. Mä opettelen duelvia elämistä. Ei tässä pysty vissiin oppimaan. Voisin tsekkaa sen vielä, musta ei siinä ollut. Lockpickin level 12. Ei oo mitään duelvia. Kelle muuten jutella? Okei, let's go. Näin etsimään lisää Quillbore. Level 9. Pickpocket. Tää on niin persästä. Oho, mä sain kriitin. The chest is locked. Eikö niin, mulla on avaimia.
Ouh, 14 logitin back. No eipä huono. Oho. Eihäs näin päin. Noniin. Poket. Ei se koskaan onnistu. Ehkä sit voi saada sitten jotain hyvää. Et siinä on pieni tseään, sit saa jotain. Jos sit saa, sit se on joku hyvä luutti. Mut jos jotain kiinnostaa tää peli, niin tästä on niinku ensimmäinen osakin. Se kannattaa pelata ensin läpi, se on... Sekin on ihan hauska. Tää on vähän kehittyneempi tää toka osa tietenkin, mut... Ja vielä 10. Odotan, että tää resettaa. Eteen. No. Arre. Tuolla on taas tolle. Okei, tää on se pahis. Mä laitan uudestaan ja muistiin. Mä sain... Aika nopeasti saa nyt levelee tässä. Onko se nopeuttanut sitä expansaantia vai? Tuntuu, että ne alkulevet oli paljon hitaampi saada. You are not worthy of my presence. Guards, seize him! No just joo. Mitä vitsi tässä tapahtuu? Tässä pitää tappaa jotain muita idiotteja ensin. Tuota kestää 2 tuntia. Se kuva. God, such insolence, I will lead you myself. No, mulla on tää Sucker Punch, ehkä sielläkin pitää vaan lue tästä. Mä tehdään tehdä niin, että mä juon eka tuon. Sitten mä teen Sucker Punch. Se ei pysty hyvä käyttää taikoja. Siis on paljon helttiä. What the fuck? Jaha, se käytti nyt salamia ja tappoi mut sekunnissa. Level 20, what? Ei vitsi, ei. Imekäs oli ne OP. Level 20. Minuutti pitää aloittaa. Miksi se on level 20? Ja kaikki muu... kaikki muut on... No. Miksi tää saa mitään muit questeja välissä? En... Mun mielestä niinku levuttaa kauhean paljon, jos mä haluan tappaa se. Mispäin mä... Yhtäkkiä levelikäppi on kauhean iso. Nää on niinku... Puolet huonomman levelin siinä sijat. Täällä ottaa tätä. Levelle 20. Niinpä tietenkin. Kauan tämä piti kestää 4 rundia. Musta tuntuu siis kestää 4 rundia. Se kesti joku pari rundia jostais. Onneksi tästä ei kyllä menetä mitään kuolee. No, se jäi 1 HP.
Tää mennään muuten jo hakemaan lockpicking skill. Mulla tää on vaimeekin. No hyvin jotain manaa. Miss. Mä tos niinku levottaa tää 20 asti. Se on niinku 500 HP, et sille Caster. Siinä aikaisemmassa pelissä ei tainnut kuulla Castereet kuin se yksi tyyppi. Se oli ns. Vika vastus siinä ekassa osassa. Ja se oli ihan hullu tyyppi. Mä oon kertoa sitä enempää, mutta se on ihan hullu. Se bossiskaalautus on levelin mukaan. Pala Restores, tuo paljon helttiä. Okei. Pystyykö tätä käyttää kombatissa? Sanotaan instantly. Muissa ei sanota. Joo, se pitää varmaan käyttää kombatin ulkopuolella. You need to be closer. Tuolta muuten antokaa 200 kilittyä. Onko, se olisi kyllä nopeuttaisi paljon, jos olisi, niin kuin, se olisi jotain side questeja, mutta eikö tässä mukaan ole mitään side questeja tehty? Ekas osassa ainakin oli etättänyt kyllä screendata niin paljon kyllä. Ja oli koko ajan questeja. Voi olla, että tässä on joutu tekemään tällainen ratkaisu, mutta edessä on kyllä green data level 20. No, mä en onnistu koskaan pickpocketta. Olisiko siinä isompi chance, jos iskee lovitargetti? Mikä hakee sen pickpocket skilli? Joku mikä se on? Opimme 2 killiä. Opin muuten lockpickingi sekä... 2 killiä. Backstappi sekä picklocki. Joo. Ja mulla loppui action bar kesken. Joo. Joo. Mikä sitten saa level... Se oli Cold Blood seuraavaksi. Level 15. Aika pitkä cooldowni tossa. Mut se on aika OP kyl toi kritti kyl. Kai mä menin takasin sinne. Täällä ei vissi oo... Se kai täällä vissi oo mitään questeja tuu tänne. Mm.
Ei sentään kuollu yhdestä. Eskis saa edelleen expa. No tossa ei saa kyllä mitään. There's no turning back. Ainakin pystyy vaan sottaa näin. Pysykö tehdä panda, jos kyllä siisti, jos pystyy tekemään. Ei. Kyllä me sen villiin sikamiestä. Tuletteko yhden levelin, jos on esimerkiksi cold plani? Miten nopeasti saisin tästä levelin? Joo, no semmonenkin, mutta... Siis mietin, että tahan voittaa saan. Healing herb. Oho, crit. Vähän mun crittireitti oikein jo. Crittti 8.2. Armori sink. Kas nopeammin leveä tuu tappaa näitä low levelisiä. Aarteita. Pitää vielä muutama tyyppi, että sä ton levelin. Tiedä mitä, ennen kuin energiaa, kun pickpockettaa. Aksa laatikko. No niin, mä saan sen 15. Tämä kun tää backstab tee target, mä iske edestäpäin backstabi. Ja jollain miltä saa aseella. Tää muistat näyttää, että mä hakkasin vaan paistinpanulla. Näinkin se aika nopeasti saa leveä. Kyllä mun ar... Onko mun viittaa? Oo, samanlainen. Miks toi on huonompi? Joo, se on huonompi. Ja annapas mulle toi cold bloodi. Jota chips otti kahden vuoron tunni. Evasion. Hei toi Dodge, Evasion kävi itse OP. 50% Dodge chance.
näkyviä... Mikä mä saisin tän laittu? Ehkä sitä cooldownia pelittiin vois laittaa toiseen baariin. Katsotaan spellbookista tota, eikö siis täältä menusta kiippaini. Tää hyvä kun täällä on täällä sit myös. Joo, mä pystyn vaihtaa action baaria tässä. No paremmin se jaksaa. Next action, page up, page down. Okei. Okay. No pitää munkin jaksaa käyntää, että 120 elokuvaa. Tää muistiin. Helpo mennä niin jäi. Mennä tappaa niitä sikoja tuonne. Ja otan sen kautta. Kokeillaanko? Mä kokeilen eka... Joo, ei onnistu. Nyt mä en kyllä kokeile käyttää... Okei, nyt kokeillaan... Cold Bloodia ja... Backstab... Oh, oh yes! Toi on muuten ihan OP. Mä pystyin tappaa se... Pystyn mä tappaa mun sen level 20, jos mä tein tuon. Se iskee puolet helttiä tuolla kompolla. Aika riikki. Toi on ihan OP kyllä. Noin. Jaha. Kurpitsa. Pitäkö mä tehdä siellä, että mä laittaisin joku Sucker Punchi? Sitten mä niinku... Tekisin pari vuoroa attackia ja sen jälkeen vetäisin backstabia, Cold Bloody backstabia. Voisin kokeilla siellä, että... Piruttaa. Paitsi mulla on se ongelma, että mun tää tappaa se toinen tyyppi ensin. Kokeillaan. Kokeillaan piruttaa. You are not worthy of my princess. What? No, oh, mä sain backpacki. Ooh. Knapsack. Mutta se tappat tää melkein sellattiin, et mä en käy tota... ...abilityä. Joo, niin käytän Sucker Punchi heti kättelyssä. Musta tuntuu, että se tappaa mut heti, kun se käyttää sen heksi.
käytän nyt Cold Bloodin backstab. Ei se riitä. Ei se ihan kuole vielä siihen. Mä otan kritiin myös. 2 kriittiä. Ei vitsi, mun loppu toi oikein. Mitä mä tuon vai tuon? Oho, mä voisin ehkä tappaa sen. Ei, se jäi! Ei, se jäi! Uuseltti. Olisiko toi... Sit se toista oli tappanut sen varmaan. Tein tyhmästi. Mä katsoin, käytin buffin. Ja autoattakin. Mä olis pitänyt käyttää sen sijaan Sinister Strike. No, se oli lähellä. Mut mulla ei tuuri, kun se ei käyttänyt heksiä. Isommat bagit, ei mulla paljon tavaraa. No, mä saan sen tapettua kyllä. Seuraavalle yritykselle. Voisi kyllä ehkä koettaa kyllä levuttaa. Voi odottaa tää. Mulla oli kyllähän tuuria tossa äskeisessä tappelussa, kyllä mä tein vaan väärän valinnan, mä oon katsoa toi damage. Paitsi, oliks mulla energiaa? Eiks mulla 35 energiaa ollut? Mulla ei muuten ehkä ollut tarpeeksi tohon ees. Mä pystyn tekemään ton sitten uudestaan. Tää on tärkein sitä tyyppiä vastaan, se ei pysty tekemään 4 rundia mitään spelliä. Okei. Okay. Saa heltit takas. Mä saan jonkun chesti. Se on maili. Toi pelkästään antaa enemmän armoria kuin mulla on total armori tällä hetkellä. Mulla on total 92. Vähän eroa toskin. No, se laittaa ton jo. Oh yes. No vittu. Saisin tän päähineen. Olis pitänyt ottaa varmaan tehdä varrior mieluummin. Sano käyttää mailia. Ei mulla olekaan päähinettä aikaisemmin. No, se antaa kyllä ihan kivasti armori. Nää antaa paljon enemmän näin. Niinpä, olis pitänyt ottaa tehdä sitäkin varrior tossa paremman kielen. Taas sain bagiin, näistä koko ajan bagiin. Tätä bagiin. Noniin, leveli tuli taas. Stab, stab, stab!
Toi varmaan maili taas. Voi vitsi. Saa vaan mailikieri. Missi. No niin, se kerran haluu kuolla, niin annetaan sille oikein isän kädestä. Me saa vissiin joka level 18 saa lisää seuraavan ability. Kokeillaan backstab. Okei, se onnistuu. No niin, ding taas vaihteeksi. Ja nyt käydään hakee se kehän ability sen seuraavaksi. Aika nopeas kun tiisaa leveli. Mikäs se on sitten? Ah, cheap shot, yeah. Tää mun tehdä selättiin. Mä pystyn seesettää sen vitsin bossin nyt. Sitten mun aloittaa cheap shotilla. Sen jälkeen mä käyttäisin Sucker Punchin siihen. Ja sen jälkeen mä käytän Cold Bloodin. Joo. Backstab combo kokeillaan se. Kenen buffia pitäisi laittaa toiseen baariin. No vaikka tää ei kaks kuitenkin, kun tää on lyhyempi kuudonisi. Onks siinä mitään muuta? Ei missä. Joku venas. Olisin pikki, joo. Pikpoketti. 30 roundia. Yhdessä laittaa sitten E2. Otakka noin se. Noniin. Ja nyt näyttää sille sijalle kuka on boss. Kukaan pomo. Nyt on enemmän CC:tä. Käyn vaikka ehkä kohta ton. Tai ihan sama, käytä saman tien. Ihan sama. Kokeillas. No niin, sitten vedetään vähän. Tää makee. Mä kaksi. Ei se iske ihan seuraavan rundin, mut... Alkaa iskeä aika paljonkin. Lesser healing pose, se on siis parempi pose sun vai? Joo, se on parempi. On kriitti. Ihan lisää päkeä. Paljon mullakin on päkeitä. Okei. Kaikkea sitä löytyy. Mähän oli taas chestin. No kyllä se haittaa mua yhtä.
No mä kävin iskeä saman verran damakea, jos niinku hyvä RNG. Tai se sun huono RNG iskee. Joo. Ne on ihan sama. Okei. Okay. Jättänyt käyttää lockpicki. Ja paremmat hanskat. Niin kyllä melkein leveli. Miten mä ottaa leveli ensin? Otetaan leveli vielä. No niin, saa levelin tässä. Niin. Nyt pitäisi olla aika helppo nakki tehdä. Sitten mä aktivoimaan. No joo, ei mitään. Jep! Mietin vaan. Miten nopeasti mä saisin takaisin energiaa? Ehkä mä tapaan tämänkin nopeasti kuitenkin. Tuo on 6 rundia. Mun tappaa tää nopeesti. Vai se, että mä säästäisin mun resurssit. Pickpocket. Okei, okay, pääräysin se. Sitten mä teen ekas tunni. Joo. Tän jälkeen se pystyy iskeä vissiin. Se mun ottaa riski. Otetaan. Voi vittu. Okei, mä hiilaan itteeni. Vaatan silenseen se. Tarpeeksi energiaa, 25. Oo. Just. Eiku ei ookkaan, ei ookkaan. Otettiin 85 energiaa. Eli nyt on. Golfplaadi backstab. Okei. Okay. Ei sitä mene tänne. Mä en paljon. Joo, mulla ei oo. On pakko käyttää normia attakki. Yes! Mitä Intelle? Staff of Forsaken Fate. Forsaken, mitä vittu. Joku Benediktus se. Se ei, mut ei... Onks toi vörtti ottaa käyttöön? Se antais kyl 800 minna, antaks se intellekti mitään tänne? Että sen kerrota. Katotaas. Hitti kritti. Tän tää spellkritti. Spellhitti. Olemme sanoneet sitä taminaa lisää. En mä, siis se ei nosta periaatteessa melee damakea. Tai se laskee sitä vaan. No. Nyt ois ollut hieno olla casterikin. Come on. I'm saved! Kata kurkulle suni. All thanks to you. I'll hail Murk, hero of heroes. Nonne. Hero of heroes. Kyllä.
Niin sitä takia olisi pannut käyttää sellaista renttiin pääsemään. Have you completed your task? No niin, tornituskin on hoidettu pois päiviltä. With all due respect, I'm not here for gratitude. Niin, että halusi auttaa tätä kylää sen takia, että se saisi niinku tietoa siitä assassinista, joka kävi tänä päähenkilön tämän murkin kotikämpillä tappamassa sen päällikön ja sitten varastamassa päällikön tyttären tai kidnappaamassa. Murk niinku tuli tänne Taurenette aloitusalueen mulkoreen ja nyt sitten selvittämään, kuka se oli se SS. No niin, mistä minä voin löytää hänet? Assassin moves fast, ja se murhaaja liikkuu nopeasti. Engineerikommosia. Okei, se on niinku yksinen susi. Se varmaan siellä oikealla tuo perä. Varoa tätä hullua tiedemiestä, tai hänen älykkyydessä voi olla, voi ainoastaan mätsätä sen hulluuteen. Mikä tää Mekso? Mekasa, joku vitsin moottori, saa mikä tää? Se voi myydä. Mä ajattelin, voiko sitä antaa kellekään. Mä menen sinne sitten. Mä etsi vissiin muuta ole. Tota on mitään ryöstettävää. Mä kuhu letter bootsit. Ja mulla ei olekaan jalkineita, okei. Okay. Jotainkin sai. Wait, I have a special package for Mr. Gomsen. One. Auto defense aboard. Ovi aukeaa, eiks? Onks tää goblini vai? What? Päättyykö se tähän vai? Oh no. Can I help you with something? And so brave Merc ventures forth in his quest for vengeance. Will Merc ever find the assassin he seeks? What makes Mad Gomsil so mad? Find out in the next episode of Murloc. Okay, se loppu tähän. Oh no. Mikä arena-moodi unlockattu? This new game mode allows you to level up from 1 to 40 through a series of exciting challenges. Later. Okei, okay, mitä mä exporttaan se tossa. Mihinkö se viimeksi laitoin sen? Se vissiin tohon. Tästä ei vissiin ole tehty sitä toista.